kuinka hakuvälle kuri... Hedy. Mänikkuna. Nyt se meni masterille, masteri. Oho. Helikopis. Varo, tästä, tästä hakee. Oho. Sait se, hyvä. Ammun ikkunalle. Tai ammun ikkunaan. Oliko laki? Joo. Jep. Oh, vittu mitä lonkahde. Värkki käytävä. Louvi. Oh, mikä vittu? Mikä vittu? Kukana pois. Oho, mikä hedy. Ei voida mistään. Menee luukku jo. Oho, mikä hedy. Täällä on jokai. Veikko pois. Oli Veikkokin täällä käytävällä, Rekko käytävällä. Oho! Oho! Se on ihan litti se mirä. Oho! Hedy. Hyvä. Appu. Oho! Oho! Tää näkyy ihan pikun tiukka tilanne. Vaikka pinkkää jossa. Hedy. Oho! Voi vittu mikä hedy! Mikä hedy? Alfa on sisällä. Tuolla. Se on sisällä jo. Mitä pletki toinen ravolla? Vitsi pois. Mikä hedy? Voi vittu mikä hedy! Ei vittu, mä luulin, että oli jo sisällä. Oho, vittu mikä hedy. Mikä vittu? No ihan paska vittu. Mene sinäkin vittuun siellä. Kamera on puhut downioit! Suoraan lähtöön. Oi vittu mikä hekki! Vika on aalla.